Pekka Elonheimo, luterilaisen kirkon työtön pappi. Ja minulle tämä hyvinvointivaltio on ollut hyvin rakas hyvin pitkään. Minäkin kuulun niihin, jotka eivät yksivuotiaana osanneet kävellä. Olen sen verran vammainen, että opin vasta 2-vuotiaana kävelemään. Ja vieläkin kävelen vähän huonosti. Mutta hyvinvointivaltio on paljon muuta. Hiljentykäämme siunaamaan hyvinvointivaltio ja kehitysapu. Isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen. Amen. Hyvät hyvinvointivaltion omaiset ja ystävät. Sydämen käyttää suru ja kaipaus hänen poismenonsa vuoksi. Kaipaamme myös sitä yhteistä ihmisyyttä, jota kehitysapu edusti. Meidän ei auta kuin jättää heidät Jumalan käsiin. Me turvaamme Kristukseen, kuoleman voittajaan, joka sanoo: minä olin kuollut, mutta nyt minä elän. Elän aina ja ikuisesti. Minulla on kuoleman ja tuonelan avaimet. Vaikka tilaisuutemme on synkkä, ajattelin silti lukea tutun hautajaispsalmin. Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Hän vie minut vihreille niityille, hän johtaa minut vetten ääreen, siellä saan levätä. Hän virvoittaa minun sieluni, hän ohjaa minua oikeaa tietä, nimensä kunnian tähden. Vaikka minä kulkisin pimeässä laaksossa, en pelkäisi mitään pahaa. Sillä sinä olet minun kanssani. Sinä suojelet minua kädelläsi, johdatat paimen sauvallasi. Sinä katat minulle pöydän vihollisteni silmien eteen. Sinä voitelet pääni tuoksuvalla öljyllä ja minun maljani on ylitsevuotavainen. Sinun hyvyytesi ja rakkautesi ympäröi minut kaikkina elämäni päivinä, ja minä saan asua Herran huoneessa päivieni loppuun asti. Hiljennytään hetkeksi rukoukseen. Jumala, Isämme, rohkaise meitä suremaan, kun on aika surra ja itkeä. Varjele, ettemme murheessamme ajattelisi vain kuoleman pimeyttä, vaan muistaisimme ikuisen elämän toivoa. Opeta meitä turvautumaan poikaasi Jeesukseen Kristukseen, joka on voittanut kuoleman vallan. Lohduta meitä ja auta meitä kohtaamaan huomispäivä luottavaisesti ja turvallisin mielin. Kuule meitä, Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme tähden. Nyt sitten kuulemme Raamatun sanaa Raisan lausumana ja hän sen jälkeen puhuu omat muistosanansa hyvinvointivaltiolle. Hyvä saattoväki, te rakkaat vainajan läheiset. Olemme kokoontuneet siunaamaan erittäin läheisen ja rakkaan, jonka ansiosta meistä moni on täällä tänään. Rakas vainaja nimeltä Suomi, hyvinvointivaltio, on antanut meille elämisen ja elämässä etenemisen mahdollisuudet jo ihan siinä ensiparkaisussa. Vainaja ojensi jo vanhemmillemme äitiyspakkauksen, sitten hän ojensi vastasyntyneilleen ilmaiset rokotukset ja hammaslääkärin vihlovan poran, ilmaiset pulpetit ja opettajat takomaan sivistystä päähämme ilmaisen kouluruuan kerran. Samalla vainaja huolehti, että isällä ja äidillä oli työtä, millä perhe sai riittävän toimeentulon. Ja kun tuli vastoinkäymistä, sairastuminen tai vammautuminen tai ikääntyminen tai työttömyyttä, vainaja huolehti,
ettei kenenkään tästä saattoväestä tarvinnut lähteä kerjuukupin kanssa kaduille hakemaan apua, kuten esimerkiksi Amerikassa, jossa kaupungin katukuvassa on tänäkin päivänä hyvin tavallinen näky nähdä toimeentulonsa menettäneitä perheitä tai muuten vammautuneita tai sotaveteraaneja kerjäämässä rahaa ja ruokaa, jotta pysyisi elossa. Meidät tämä rakas vainajamme, Suomi, hyvinvointivaltio, keräsi hyvin huolekkaasti siipiensä suojaan, jos näki vastoinkäymisten haukan yläpuolellamme liihotteleva. Matteus, 25. luku, kuvaa osuvasti sitä syytä, miksi rakkaamme hyvinvointivaltio alkoi heikentyä, terveys prakata, ahneen ja lopulta julman kohtelun vuoksi. Kun ihmisen poika tulee kirkkaudessaan kaikkien enkeliensä kanssa, hän istuu kirkkautensa valtaistuimelle. Kaikki kansat kootaan hänen eteensä ja hän erottaa ihmiset toisistaan, niin kuin paimen erottaa lampaat vuohista. Hän asettaa lampaat oikealle ja vuohet vasemmalle puolelleen. Sitten kuningas sanoo oikealla puolellaan oleville, tulkaa tänne te isäni siunaamat. Te saatte nyt periä valtakunnan, joka on ollut valmiina teitä varten maailman luomisesta asti. Minun oli nälkä ja te annoitte minulle ruokaa. Minun oli jano ja te annoitte minulle juotavaa. Minä olin koditon ja te otitte minut luoksenne. Minä olin alasti ja te vaatetitte minut. Minä olin sairas ja te kävitte minua katsomassa. Minä olin vankilassa ja te tulitte minun luokseni. Silloin vanhurskaat vastaavat hänelle, Herra, milloin me näimme sinut nälissäsi ja annoimme sinulle ruokaa, tai janoissasi ja annoimme sinulle juotavaa? Milloin me näimme sinut kodittomana ja otimme sinut luoksemme, tai alasti ja vaatetimme sinut? Milloin me näimme sinut sairaana tai vankilassa ja kävimme sinun luonasi? Kuningas vastaa heille, totisesti kaiken, minkä te olette tehneet yhdelle näistä vähäisimmistä, te olette tehneet minulle. Sitten hän sanoo vasemmalla puolellaan oleville, menkää pois minun luotani te kirotut ikuiseen tuleen, joka on varattu saatanalle ja hänen enkeleilleen. Minun oli nälkä, mutta te ette antaneet minulle ruokaa. Minun oli jano, mutta te ette antaneet minulle juotavaa. Minä olin koditon, mutta te ette ottaneet minua luoksenne. Minä olin alasti, mutta te ette vaatettaneet minua. Minä olin sairas ja vankilassa, mutta te ette käyneet minua katsomassa. Silloin nämäkin kysyvät, Herra, milloin me näimme sinut nälissäsi tai janoissasi, kodittomana tai alasti, tai sairaana tai vankilassa, emmekä auttaneet sinua? Silloin hän vastaa heille, totisesti, kaiken minkä te olette jättäneet tekemättä yhdelle näistä vähäisimmistä, sen te olette jättäneet tekemättä minulle. Ja niin he lähtevät. Toiset iankaikkiseen rangaistukseen, mutta vanhurskaat iankaikkiseen elämään. Tässä kuvataan se, miten toisista välittäminen, eli rakkaus, eli vanhurskaus, eroaa vääryydestä. Vääryydestä, joka on voinut pukeutua hurskauden valeasuun. Milloin minä mukaan en ruokkinut nälkäistä tai milloin minä mukaan en piitannut ihmisten sairastumisista tai heidän ikääntymisestään tai muista vastoinkäymisistä? Hää? Milloin minä mukaan oli empatiakyvytö ja julma? Minähän olen antanut kotini kodittomille. Minä olen huolissani kätilöiden raskaasta työstä. Enkä minä milloinkaan ole halunnut leikata kaikista heikompien eli vammaisten ruokahammasta. Senhän minä olen sanonut videollakin. Minähän olen Suomen hyvinvointivaltion parasta ajatteleva ihminen. Ja Jeesus vastaa tälle valoasuiselle hurskaudelle. Totisesti, kaiken, minkä te olette jättäneet tekemättä yhdelle näistä vähäisimmistä, se pitkäaikaistyötön, se pienitulon eläkeläinen, se päiväkotilapsi, sen te olette jättäneet tekemättä minulle. Jeesus jatkaa Luukkaassa, 6. luku. Te rikkaat, voi teitä.
Te olette onnenne ja veroparatiisisaarenne, ops, se oli minun, se jo saaneet. Voi teitä, jotka nyt olette kylläiset, te näette vielä nälkää. Voi teitä, jotka nyt nauratte, Financial Times kuvaili jotenkin Suomen hallitusta näin, anteeksi, oli taas minun lisäys. Te saatte itkeä ja surra. Voi teitä, kun kaikki ihmiset, eduskunnastakin 2/3 ja valtamediasta 100%, puhuvat teistä pelkkää hyvää. Samoin tehtiin väärille profeetoille. Ja voi teitä, jotka riistätte muita, sillä lopulta te riistätte vain itseltänne. Ja Jeesus jatkaa vielä samassa Luukkaan evankeliumin luvussa. Yksikään puu ei tee kelvotonta hedelmää, eikä yksikään kelvoton puu tee hyvää hedelmää. Hedelmästään jokainen puu tunnetaan. Ei orjantappura pensaasta koota viikunoita, eikä piikkipensaasta rypäleitä. Hyvä ihminen tuo sydämensä hyvyyden varastosta esiin hyvää. Paha ihminen tuo pahuutensa varastosta esiin pahaa. Jeesus suomi edelleen ja varoittaa, mitä tapahtuu, jos ihminen, jolla on uskottu vastuullinen työ, hän ei kuitenkaan ole rehellinen, vaan pelkuri ja ahne. Miksi te sanotte minulle, Herra, Herra, ettekä tee niin kuin minä sanon? Minäpä kerron, millainen on ihminen, joka tulee minun luokseni, kuulee minun sanani ja tekee niiden mukaan. Hän on kuin mies, joka taloa rakentaessaan kaivoi syvään ja laski perustuksen kalliolle, eli oikeudenmukaisuudelle, rehellisyydelle ja myötätunnolle. Kun sitten vedet tulivat ja syöksyivät taloa vasten, ne eivät saaneet taloa edes horjumaan, sillä se oli hyvin rakennettu. Se taas, joka kuulee minun sanani, mutta ei tee niin kuin minä sanon, on kuin mies, joka rakensi talon maan pinnalle, eli hiekan päälle, ilman perustusta, ilman oikeudenmukaisuutta, ilman myötätuntoa, ilman rehellisyyttä. Kun tulvavedet syöksyivät taloa vasten, se sortui heti maan tasalle. Nämä kaikki Raamatun sanoja, mitä mä luon muuten täältä. Me suremme vainajaa, jolle olemme paljosta velkaa. Suru voi muuttua epätoivoksi. Me olemme menettäneet elämästä tärkeän pohjan, ehkä kiintopisteen, jossa meillä on ollut semmoinen turvallisuuden tunne ja turva muutenkin. Näissä puheenvuoroissa se ihan kuului. Mitä Jeesus sanoo meille? Se on myös Luukkaan evankeliumissa. Jeesus katsoi opetuslapsiinsa. No, sen ajan hylkiöihin, syrjäytyneisiin, Resu-Pekka Laumaansa, sitähän ne oli, ja sanoi, autuaita olette te köyhät, sillä teidän on Jumalan valtakunta. No, vaikka vallanpitäjät on tästä varmasti eri mieltä ja hymähtelee ehkä ja nauraskelee silloin ja ehkä nyt. Autuaita te, jotka olette nyt nälissänne, teidät ravitaan. Autuaita te, jotka nyt itkette, te saatte nauraa. Autuaita te, kun teitä vihataan, sorretaan ja syrjitään, ja ihmiset erottavat teidät yhteydestään ja inhoavat teidän nimeännekin. Kun te olette vallanpitäjille semmoinen riippa ja menoerä. Iloitkaa silloin ja hyppikää riemusta, sillä palkka, jonka te saatte, on suuri. Samoin tekivät heidän isänsä Jumalan oikeudenmukaisuutta tuoneille ja heikompia puolustaneille profeetoille. Ja Jeesus jatkaa vielä Matteuksen evankeliumin 23. luku. Voi teitä te lainopettajat ja säätäjät, lainsäätäjätkin ja fariseukset, sen mä kyllä lisäsi. Te teeskentelijät, te rakennatte profeettojen haudoille muistomerkkejä ja koristelette vanhurskaiden hautakiviä ja sanotte, jos me olisimme eläneet isimme aikana, emme olisi tahranneet käsiämme profeettojen vereen. Näin te kumminkin tunnustatte olevanne niiden jälkeläisiä, jotka murhasivat profeetat. Jatkakaa toki isienne tapaan, kunnes mitta on täysi. Te käärmeet, te kyykäärmeiden sikiöt, miten te voitte välttää kadotustuomion? Totisesti, tämä sukupolvi joutuu vielä vastaamaan tästä kaikesta. Me emme ole se taho, joka olisi aiheuttanut rakkaan vainajamme menehtymisen. Koska köyhien on taivasten valtakunta. Koska nälkäisten kuuluukin tulla ravituiksi.
koska sorrettujen tulee saada apu. Me itse asiassa olemme se taho, joka teki rakkaasta hyvinvointivaltiostamme onnellisen. Koska meillä on nyt näin suuri ansio puolellamme, nostakaamme päämme ja sanokaamme, niin kauan kuin Jumala, joka on puolestani kuollut, antaa minulle täällä maapallolla elinpäiviä, niin kauan kuin aurinko nousee ja aurinko laskee, minä teen sitä profeettojen työtä, joka tuo oikeudenmukaisuutta, tasa-arvoa ja empatiaa heikoimmallekin. Itse asiassa sinä ja minä, me olemme tässä nyt paljon vartioina. Jeesus puhui usein Jumalan valtakunnasta. Hän sanoi kerran, että yksi mies löysi kallisarvoisen helmen, joka oli ollut pellossa. Hän myi kaiken omaisuutensa saadakseen sen pellon ja saadakseen sen helmen haltuunsa. Jumalan valtakunta on yhtä arvokas kuin kaikki se, mitä sinä omistat, vaikka se olisi vain vaatteet päällä. Eli sinun arkesi on arvokas. Jumala arvostaa sitä, vaikka sitä ei sitten joku muu arvostakaan. Jumala arvostaa sitä. Oli se sitten siellä, se ajatus kulki siellä sun keittiökomerossa tai kylppärissä tai jossain läppärin vieressä. Sinä voit löytää sieltä Jumalan valtakunnan joka päivä. Jeesuksen mukaan meistä jokainen on arvokas niin, että meillä on varaa sanoa omistavamme kaikkein arvokkaimman, mitä maailmankaikkeudessa on, Jumalan valtakunnan. Raamattu on täynnä sankareita, mutta jos te olette yhtään sitä lukenut, niin kuin joku nyt ilmeisesti on tätä tapahtumaa varten vähän, niin ne on ollut kyllä hyvin, hyvin valinaisia ihmisiä. Jos me ajatellaan vaikka Daavidia, joka on Vanhan testamentin tämmöinen oikein tibantti, niin hänhän tapatti yhden upseereista, että sai ottaa sen lesken vaimoksensa Batseban ja teki paljon muutakin kaikkea. Jos me ajatellaan jotain Joona-profeettaa, niin hänkin murjotteli Jumalalle ja joutui meripedon vatsaan. Ja sitten jos me ajatellaan vaikka opetuslapsia, niin silloin kun oli se kriittisin hetki ja Jeesus olisi tarvinnut apua kaikista eniten, kaikki luikki karkuun omiin koloihinsa. Ja jos me ajatellaan vaikka Paavalia, niin hänhän nyt kiukutteli kollegoille ja varsinkin naisille hän kiukutteli, että eikö nuo ämmät, ne osaa olla hiljaa ollenkaan. Eikö niitä saa millään kurja Herran nuhteeseen. Ja silti Raamattu kertoo, että ne ihmiset sai valtavasti aikaa. Ne muutti maailmaa. Ne vajavaiset ihmiset. Me ollaan vajavaisia, mutta me ollaan valittuja. Meillä on erittäin tärkeä ja arvokas tehtävä. Vaikka eduskunnan luottamuslauseäänestys meni niin kuin meni, vaikka me kuullaan huonoja uutisia, niin kun me tartumme kirjaan, joka mulla tässä nyt ei ole, eli Raamattuun, luemme sieltä niitä tarinoita, luemme sieltä, mitä siellä Jeesus sanoo. Kun me laskemme sen kirjan pois, mä luulen, että ne Raamatun kertomuksetkin kalpenee sen rinnalla, mitä me voimme saada aikaan ja mitä me saamme aikaan. Mehän uskomme ylösnousemukseen, eikö? Me uskomme siihen, että kun Jumala on kutsunut meidät toimimaan heikomman hyväksi, hyvän puolesta, niin me vastaamme siihen, että mitä me vastaamme? Että periksi ei anneta. Aamen.